VIPU on Otavan uusi lukion fysiikan sarja, joka on rakennettu 2020-luvun fysiikan opetukseen ja opiskeluun. VIPU on saatavilla painettuna ja digitaalisena. Digikirjassa on mukana kaikki videot, mittausaineistot ja muut digitaaliset sisällöt. Tekstejä voi myös kuunnella. Runsas digitaalinen aineisto on myös painetun kirjan käyttäjän saatavilla. Opettajan työtä tukevat digiopetusaineisto sekä Abitti-kokeet. Digiopetusaineisto sisältää opiskelijan digikirjan sekä tehtävien ratkaisut ja opetusvinkkejä. VIPU antaa opiskelijalle vahvat työkalut fysiikan opiskeluun. Teoriatekstit ja esimerkit on kirjoitettu 2020-luvun lukionaiselle. Teksti on napakkaa ja selkeää. Käsitteet ja fysiikan ilmiöt selitetään ymmärrettävästi sekä kerrotaan, miten ne liittyvät käytännön sovelluksiin ja arkeen. VIPU innostaa kokeilemaan ja tutkimaan. Demovideot ja kokeelliset tehtävät herättävät kiinnostuksen. VIPU ohjaa opiskelijoita pohtimaan, havainnoimaan ja analysoimaan fysiikan ilmiöitä. VIPU auttaa eriyttämään. Tehtäviä on runsaasti ja ne on jaoteltu kolmeen eri sarjaan. Harjoittele, sovella ja syvennä. Aineistotehtävien tekstit, kuvat ja taulukot tuovat lisätietoa sekä haastetta edistyneille opiskelijoille. Itsearviointitehtävien ja kertauskokeen tehtävien avulla opiskelija harjoittelee arvioimaan omaa osaamistaan. VIPU antaa hyvät eväät ylioppilaskirjoituksissa menestymiseen. Opiskelija harjoittelee alusta asti perustelemaan vastauksiaan sekä tuottamaan tekstiä. Tehtävissä analysoidaan erilaisia aineistoja, harjoitellaan graafista mallintamista ja sovelletaan fysiikan perusasioita. Otavan OPE-palvelussa opettaja voi luoda omia opintojaksoja ja liittää niihin LOPS 2021 moduuleja sekä omia materiaalejaan. Analytiikkapalvelun avulla opettaja voi seurata opiskelijoiden edistymistä ryhmä- ja yksilötasolla. Uusi Otso-sovellus ja painettu VIPU-oppikirja yhdessä avaavat opiskelijan käyttöön äänitteitä ja videoita. VIPU-sarjan takana on monipuolinen ja asiantunteva tekijäryhmä, joka on miettinyt valmiin kokonaisuuden sinulle. Tutustu mahtavaan tekijäryhmään ja lue lisää sarjasta otava.fi/VIPU.